Joo, kello taitaa olla nyt tuon 18, eli tervetuloa kaikki tähän maatalouden verokoulutukseen, niin siellä linjoilla olevat kuulijat kuin myös sitten meidän luennoitsijat. Minä olen Laitisen Sirpa, MTK Pohjois-Suomen järjestö Agrologi, ja tämän verokoulutusteamsin ajan nyt sitten toimin puheenjohtajana. Tämän webinaari järjestää kolme hanketta innostutiedosta, Maaseutuharava 2 ja Tietolinkki-hankkeet. Ja meillä on nyt tiivis kolmituntinen tässä eessäpäin. Meille on tänä päivänä tähän tilaisuuteen tullut kaksi luennoitsijaa. Eli ensimmäisen luennon pitää verojohtaja Timo Sipilä MTK-keskusliitosta ja sen jälkeen sitten yrittäjä Hannu Vuoriniemi, Vuoriniemi Consultingista, käy ehkä enempi vielä sitten noita tarkempia käytännön asioita ja yksityiskohtaisemmin tätä maa- ja maatalouden verokoulutusta nyt sitten eri asioiden puitteissa. Ja meillä on tosiaan tiivis aikataulu, niin pidemmittä puheitta päästään nyt sitten Sipilän Timon pitämään omaa luentoa ja lähdetään kuuntelemaan asioita nyt sitten tämän verotuksen osalta, eli Timo, olepa hyvä. Kiitos. No niin, tämä illan teknisesti haastavin ja jännittävin osa on nyt edessä ja katsotaan, että saadaanko täältä avattua ja seulottua se, mitä tarvitaan. Joo, kiitos liitoille siitä, että järjestätte jälleen verotilaisuuden. Kiitos Sirpalle ja kiitos Anne-Marille, että olette juosseet kokoon ja organisoineet tämän kuvion. Se on tärkeä työtä ja kiitos myöskin Hannulle, joka on MTK Keski-Suomen entinen toimihenkilö, nykyään konsultti ja laadukas sellainen konsultti, niin että olet tullut myöskin puhumaan tähän. Mä olen tosiaan MTK-verojohtaja ja muut on pyydetty vähän semmoista niin kuin ajankohtaista katsausta tähän, että mitä on tällä hetkellä tekeillä ja ilta-ajan vuoksi niin koitetaan olla aika nopeita ja ripeitä ja päästä teidät jossain vaiheessa omiin iltapuhteisiinnekin, niin lähdetään liikkeelle. Energiaveron palautuksen osalta niin voisi todeta, että meillä on 2022 vuonna niin saatu kriisipaketti, jonka yhteydessä energiaveron palautus, normaalin palautusmäärän 47 miljoonaa euroa, niin sen päälle saatiin tämmöinen niin kuin ylimääräinen palautuskierros. Päätettiin tai hallitus päätti, että energiavero palautetaan siihen EU:n energiadirektiivin minimiin saakka, ja siitä tuli sitten 43,5 miljoonaa, eli lähes tuommoinen niin kuin yli 90 miljoonaa kokonaisuudessaan oli se palautusmäärä, ja tämä on ihan merkittävä summa, vaikka jotkut tietysti on sitä mieltä, että tällä ei maatalouden tilannetta korjata, niin mikä on ihan oikea sanoa, että tietysti niin maatalouden tulomäärä 15 vuotta sitten taisi olla 1,5 miljardia, kun nyt se on viime vuosina, viimeiset 10-15 vuotta ollut 450-500 miljoonaa, niin voi sanoa, että tietysti niin 100 miljoonalla ei korjata miljardin euron häviämistä, joka pitäisi jostain niin kuin löytyä, että se on ihan oikein. Mutta sitten toisaalta voi sanoa näin, että etujärjestö, joka toimii tavallaan poliittisessa kentässä, me emme osta emmekä myy kiloakaan tai litraakaan tuotetta, niin se markkinaedunvalvonta on vaikea, niin silloin meidän täytyy toimia siellä poliittisessa pinnassa ja tällaisia ratkaisuja sit voidaan tehdä ja huomioida, mikä maatalouden tulo tällä hetkellä on, niin siihen nähden niin toi 100 miljoonan, melkein 100 miljoonan kokonaisuus yhdessä tuon kiinteistöveropalautuksen kanssa, niin se tarkoittaa tuommoista 20% tuosta maatalouden tulosta, ja se on ihan merkittävä määrä, että sitten me
tietysti hyvin MTK-laisittain, niin me ollaan niin kuin kärkkäitä sanomaan, että ei riitä ja väärin tehty ja näin, niin ehkä sitten täytyy sanoa toisaalta niin kuin saman hengenvetoon, että vähän meidän täytyisi niin kuin varoa sitä huuteluukin siitä, että väärin autettu, kun tietysti ongelmat on suuria, mutta tavallaan varmaan niitä ei sit ihan helppo ole niin kuin kertaheitolla korjatakaan. No, me ollaan vaadittu myöskin sellaista viime syksyn budjettiriihessä niin maataloudelle tiettyjä ratkaisuja ja vaadimme myöskin maataloudelle tiettyjä ratkaisuja kiinteistöveron osalta ja energiaan liittyvän valmisteveron osalta niin, että tämä vuodelle 2022 tullut kriisipaketti olisi toistettu sitten vuonna 2023 siten, että tämä energiaveron palautus olisi maksimaalisesti EU-direktiivin mukaisesti meille tiloille maksettu. Ja voisi sanoa näin, että tämä paketti vuodelle 2022 onnistui erittäin hyvin, koska aika monesti meillä tulee näistä erilaisista tuista, niin meillä tulee se oma byrokratia ja tietysti sitten tämmöisistä vähän niin kuin nopeatemmolta tehdyistä tuista, niin niistä voi tulla aika isokin se byrokratia. Niin tästä energiaan liittyvää valmisteverosysteemistä niin, ja palautuksesta, niin sehän kävi niin, että se summa tuli automaattisesti sen vanhan tai edellisen tai keväällä tehdyn helmikuun loppuun mennessä tehdyn palautusvaatimuksen perusteella, niin maksettiin sitten vielä se lisäraha. Tämä oli hallinnollisesti erittäin kevyt, tämä oli erittäin selkeä, tämä oli erittäin hyvä ja tämä oli myöskin niinku tavallaan meidän vaatimus, että se tulisi sitten tavallaan toisintona vuonna 2023. No minkä takia näin? No ensinnäkin sen takia, että tietysti me halutaan ne rahat sieltä. Minkä takia näin me haluttiin ne rahat helpolla, eli se olisi ollut hallinnollisesti erittäin helppo, mutta se kaikkein strategisin ajattelu siellä takana oli se, että kun me saadaan joku palautus kerran, me saadaan se palautus toisen kerran, niin sitten tavallaan siinä alkaa olla jo sitä sarjaa. Sitten me voitaisiin sanoa, että hei, että seuraavalla hallituksella, että kun EU kerrankin sallii testatusti jonkun menettelyn, yleensähän nämä meidän ekstra tuet tai ekstra järjestelyt, niin ne vaatii sen EU-hyväksynnän, joka tarkoittaa sitä, että meidän täytyy selvitä tästä kotimaisesta valtiovarainministeriön byrokratiasta ja vastustuksesta, ja sitten meidän täytyy pystyä selittämään se sinne EU:n päähän. Niin meillä on niin kuin valmis paketti tässä olemassa, ja tämä olisi ollut hieno ratkaisu. Ja tätä kiinteistöveron uusintapalautusta, jota katsotaan tuossa hetken kuluttua, ja sitten ei-veroratkaisuina niin kahta asiaa, lannoitetukea ja sähkötukea maataloudelle, niin me oikeastaan koko viime syksy ajettiin. Niistä ei tullut mitään, kunnes tuolla tammikuun ihan alkupäivinä niin kävi ilmi, että hallitus toteuttaa nyt 120 miljoonan euron kriisipaketin maataloudelle lannoitetukena ja sitten sähkötukena, jonkinlaisena sähkötukena. Niistä ei ole hallituksen esitystä vielä annettu, mutta maa- ja metsätalousministeriön sivuilla on nuo esitykset olemassa, ja voin sanoa, että se oli pettymys, että me emme saaneet näitä verolakeja, veronpalautuksia toisintona, koska ne olisi ollut selkeät. Nyt meillä on uusi byrokratia laadittavana tai lanseerattavana, ja niin noiden lannoitetuen ja sähkötuen osalta, ja niistä ei tiedä, kuinka kauan menee siihen, että ne rahat ovat tilillä. Et ajatus sähkö- ja lannoitetuen osalta ensinnäkin on se, että ne ei ole verotukia, eli ne on siihen hintaan perustuvia jonkinlaisia tukia, ja varmasti voi sanoa, että jos oikein hyvin onnistuu, niin rahat voi jostain lannoitetuesta olla, jos nyt se esitys vielä annetaan. Sekin on vielä tavallaan vaakalaudalla tässä, miten tämä hallituksen viimeiset väännöt menevät, erittäin onnistunut on, jos tuesta tulevat rahat ovat tilillä, niin ennen syksyä, eli kesän mittaan. Näistä järjestelyistä, mitä meillä täällä veropuolella oli, niin homma olisi toiminut kuten sveitsiläinen kello. Palautukset olisi saatu, ainakin energiaveron palautussysteemi on hyvin toimiva ja useamman vuoden aikana jo koeteltu järjestelmä, että se olisi toiminut. Toinen kysymys tietysti niin
on tässä lannoitetuessa se, että se on nyt ilmeisesti tammikuun alusta tuonne, onko se nyt sitten peräti toukokuun alkuun, mille se on lanseerattu. Kattokaa sieltä maa- ja metsätalousministeriön sivulta, siellä se lakiesitys on olemassa. Mä en ottanut sitä tähän, koska se ei ole sinällään veroasia, mutta kyllähän siinä on se suuri tavallaan niin kuin valuvika, että jos me lanseerataan jollekin tuotteelle valtiosubventio tästä eteenpäin, niin kyllähän se hintoihin menee. Ja tuossa on muutamat viljelijät soittanutkin ja sanonut sitä, että Jarra on laskenut hintoja, niin ainakin 100 euroa tonnilta enemmän tuossa Suomenlahden eteläpuolella kuin Suomessa. Et kyllä siellä Jarallakin varmaan ajateltu, että viljelijöiden maksukyky nyt on vähän parempi, kun valtiokin niitä tukee. Eli se valtion tuki ei mene viljelijälle, vaan se menee sitten tuolle Jaralle. Mutta täytyy tässä nyt sanoa, että tarkoitus on hyvä ja varmaan sitten tietysti niitäkin viljelijöitä on, jotka ostaa sen sitten tai joutuu ostamaan viime tingassa sen lannoitteen ja ehkä sitten niitäkin täytyy tukea, mutta kyllä aika moni varmaan ajattelee, että Jara ei tarvitsisi enää yhtään lisää tukea ja näin tässä käy. Sen lannoitetuen osaltahan sen olisi voinut tehdä niin kuin takautuvana, että se olisi aikaisemmista hankituista tavallaan, jossa hinta on lukittu, niin maksettu, mutta nyt se menee näin. Sähkön osalta sähköhintahan on ollut aika kovassa laskusuunnassa ja en tiedä, miten sitten se tulee realisoimaan sitä rahaa sinne maataloudelle, mutta kyllä se virhevalinta on ollut, että ikään kuin se raha on kanavoitu lannotetuen ja sähkötuen, jos ei tiedä toteutuuko se ikinä kautta, että nämä verojärjestelmät olisi ollut ennalta testattuja, selkeitä ja hyviä järjestelmiä jakaa sitä varoja. Mutta palaan aikaisemmin sanomaan ja totean, että puheeni on hyvin tyypillistä MTK-laista. Olen tietysti täysin oikeassa siihen, että paremmin te olisitte tai olisimme nämä rahat saaneet näinä veroinstrumenttien kautta, mutta täytyy sitten sama hengenveto sanoa, että tämä myöskin täytyy muistaa, että tämä on nyt vähän puhetta, että väärin autettu, että hyvä tietysti, että saatiin jotain ja toivottavasti siitä jotain euroja sitten viljelijällekin jää ja näin poispäin. Pieni mahdollisuus on, että näihin palattaisiin, mutta kyllä hallitus aika lopputaipaleella on ja tietysti niin kuin ollaan nähty tämä keskustelu hallitusosapuolten välillä, niin aika kireetäkin se on, mutta Demarilla on sosiaali- ja terveyssektorin rahoituksen osalta niin kuin tavoitteita ja siihen tietysti voisi yrittää nivoa jonkun tällaisen veroratkaisun vielä yhteen, mutta kyllä aika nyt alkaa olla aika vähissä, eli epäilen, että mitään lisää hyvää sieltä meille ei välttämättä enää tule. Kiinteistöveron osalta niin voin sanoa, että tämä oli pitkäaikainen vaatimus MTK:lla, että maatalouden tuotantorakennukset vapautettaisiin kiinteistöverosta. No se vapauttaminen ei toteutunut vapauttamisena, vaan palauttamisena, mikä oli tavallaan niin kuin kauneusvirhe, että jouduttiin maksamaan vero, mutta sitten se sai jollain palautusmekanismilla takaisin ja kyllähän siinä oli tietysti pykälä hyvin laajaksi kirjoitettu, että lähes kaikki sitten pääsivät kiinteistöveron palautuksen piiriin. Täytyy kyllä huomata, että aika moni maatalouden harjoittajista on vähentänyt rakennukset loppuun tai poistanut rakennukset loppuun, jolloin maatalouden harjoittaja ei enää kiinteistöveroa maksa. Toisin kuin yrittäjien verotuksessa, niin meidän kiinteistöverohan perustuu siihen poistamattomaan menojäännökseen. Yrittäjien verotuksessa kiinteistöverotus perustuu kiinteistön jälleenhankinta-arvoon ja hyvä huomata, että vaikka mekin aina niin kuin jossain paikallisyhdistyksissä puhumme niin, että yrittäjien kanssa tässä ollaan samassa veneessä, niin ei me kyllä oikeastaan olla, että Suomen yrittäjien etuisuudet on kyllä ihan suoraan sanoen, niin ne on huonommat, että meidän verojärjestelmä on parempi, meillä on paremmat mahdollisuudet siellä ja sen takia Suomen yrittäjät on monesti meidän suhteen vähän semmoisia niin kuin haastaja-asemassa.
Et meillä on aika monet järjestelmät aika hyviä ja aika monet sellaiset järjestelmät, mitä meillä on, niin Suomen yrittäjät on 10 tai 20 tai 5 vuotta myöhemmin, kun me olemme ne hoitaneet alalle, niin sitten yrittäneet niitä samoja hoitaa. Ja niin kuin ehkä olette huomannut näissä MTK-verotavoitteissa, niin me emme koskaan puhu, että meitä pitää verottaa samalla tavalla kuin muita. Me puhumme aina, että meitä ei pidä verottaa ankarammin kuin muita, mutta se, mitä me emme näissä verotavoitteissa niin hirveän usein sano ääneen, tai ei koskaan sanota ääneen, on se, että kyllä se maatalouden harjoittajan, maa- ja metsätalouden harjoittajan verotus on monessa suhteessa edullisempaa kuin muiden yrittäjien. Ja tätä on joskus aika vaikea tuolla meidän ihan toimistollakin niin kuin selittää, että tämmöisiä tasa-arvovaatimuksia ei kannata esittää, koska ne käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän verotus kiristyisi. Halutaan yrittäjien kanssa samanlainen verotus. Verotus kiristyy niin maataloudessa, niin kuin metsätaloudessa ja erityisesti metsätaloudessa. Et siinä mielessä verotuksesta on kiva puhua, moni puhuu siitä, kaikilla on tunteita verotusta kohtaan, mutta sitten kun niitä vaatimuksia rupeaa esittämään, niin pitäisi myöskin tietää, että miten nämä järjestelmät menee. Et maa- ja metsätalouden harjoittajan osalta niin aika pitkälle niin veroasiat ovat paremmin kuin muilla. Kaikki ei ole vielä varmastikaan niin kuin täydellistä, mutta et meillä on periaatteessa ihan hyvä tilanne. Hyvä kysymys, onko MVL eli maatalouden tuloverolaki vaarassa tulevaisuudessa, ja kyllä se on varmasti koko ajan vaarassa, mutta mitään niin kuin uutta semmoista konkreettista esitystä sen suhteen ei ole, että tässä ehkä edellisellä hallituskaudella niin oli tulolähteiden yhdistämistavoite ja siinä onnistuttiin se MVL säilyttämään, kun esimerkiksi osakeyhtiöstä poistettiin tämmöinen niin kuin henkilökohtaisen tulon tulolähde, mutta tällä hetkellä mitään vastaavaa hanketta ei ole olemassa, mutta kyllä varmaan joku veroremontti jossain vaiheessa tulee, ja sitten täytyy sanoa, että kyllä meillä vanhassa on vara parempi, että kaikenlainen uudistaminen niin ei lähde kyllä maa- ja metsätalouden niin kuin väestön intresseistä, vaan lähtee tässä yhteiskunnassa ja tässä ajassa niin ihan jostain, mutta tällä hetkellä ei ole olemassa hanketta ja en ole edes kuullut, että kukaan olisi niistä kauheasti puhunutkaan. Maa- ja metsätalouden kiinteistöveron osalta, niin kuin jo mainitsin, niin tätä ei nyt saatu ainakaan vielä. Että tässä on pieni yritys vielä olemassa, että se saataisiin hoidettua vielä toistamiseen. Ja siinä on se sama strateginen ajatus, että jos sen saisi 2 kertaa peräkkäin, niin sitten voisi jo ruveta vaatimaan, että se pitää poistaa kokonaan, niin kuin Ruotsissa on tehty, mutta nyt se ei siltä näytä. MVL-verotettujen osakeyhtiöiden osalta niin huojennus myöskin koski kiinteistöveroa tai palautus koski, mutta osakeyhtiöiden, jotka olivat EVL-yhtiöitä, jotka harjoittivat esimerkiksi kotieläintaloutta, niin niiden osalta tätä palautusta ei saanut. Ja sitäkin yritettiin hoitaa, mutta se on pitkä tarina ja meillä on olemassa pykälä, itse asiassa VM:n kirjoittama pykälä, että jos me oltaisiin saatu tämä kiinteistöveron palautus toisintona, niin me oltaisiin saatu myöskin hoidettua se ongelma vaiheessa 2 näiden EVL-yhtiöiden osalta, mutta nyt näyttää hankalalta. Näyttää hankalalta, koska sinne tuli tämä lannoitteen hintaan perustuva, tai on tulossa lannoitteen hintaan perustuva, niin sitten tuki, kriisituki. No joo, en sano tuosta kiinteistöveron osalta sen enempää, se on teille varmaan tuttu ja näin poispäin, mutta sitten, ja vähän oikeastaan jo hoidettuakin asiaa, mutta sitten, mitkä sanoin ja mistä olen useasti puhunut, niin on tämä kiinteistöveron arvostamisuudistus. Kiinteistöveron arvostamisuudistus on torjuttu 3 tai 4 kertaa. Kiinteistöveroarvothan ovat laskennallisia arvoja. Kaikkialla maassa ne ovat erittäin edullisia suhteessa nykyisiinkin käypiin arvoihin. Ja hallituksella on oikeastaan, tai hallituksilla aina tuolta Kataisen Urpilaisen hallituksesta saakka on ollut hanke uudistaa niitä kiinteistöveroarvoja. Kiinteistöveroarvo uudistaminen tarkoittaa kaikkialla Suomessa, ei vain pääkaupunkiseudulla, vaan kaikkialla Suomessa niin kiinteistöverojen kiristämistä, ja tässä on ollut erilaisia vaiheita.
ensimmäinen esitys, mikä oli, niin olisi ehkä 3-4-kertaistanut kiinteistöverotuksen Suomessa. Toinen olisi 2-3-kertaistanut, kolmas olisi ehkä 2-kertaistanut ja nyt tämä viimeinen versio, mikä tuossa syksyllä torjuttiin, niin se olisi 1,5-kertaistanut ja osin ehkä 2-kertaistanut. Ja tässä oli vähän se suuri ongelma siinä, että aika monet meikäläisetkin oli sitä mieltä, että tämä on ihan hyvä homma, että kun haja-asutusalueella ja voi sanoa oikeastaan, että kaikkialla muulla paitsi pääkaupunkiseudulla Turussa, ehkä Turkikin voi olla sillä rajalla, sanoisin, että pääkaupunkiseudulla Tampereella, ehkä Oulussa ja sitten voi olla, että Kuopio on niin kuin alueellisen keskuksen, mutta pääasiallisesti voi sanoa, että Suomessa on 3 kasvukeskusta, pääkaupunkiseutu, Tampere ja Oulu, ja Oulussakin vissiin se on vähän niin kuin taantunut se teknologia tavallaan niin kuin boosti, ja muualla oikeastaan kaikkialla Suomessa, jopa Turussa, niin ne kiinteistöjen arvot niin on ollut laskusuhteessa. Tästä on tullut se illuusio, että hyvä, että vihdoin kiinteistöverotus tarkistetaan näitä meidän romahtaneet kiinteistöveroarvoihin nähden, ja siinä on kuitenkin semmoinen näköharha, että ne kiinteistöveroarvot tällä hetkellä on niin laskennallisia, perustuu tämmöisen laskennallisiin vanhoihin indeksoituihin kiinteistöjen niin kuin arvostamisiin, että ne on kaikkialla erittäin edullisia, jopa siellä, missä ne kiinteistöjen arvot ovat romahtaneet jossakin harvan asutulla maaseudulla. Et kiinteistöjen veroarvouudistuksesta tuli vähän sellainen ajatus, ja ehkä sit jotkut vähän ruokkikin sitä virheellisesti, että tämä on espoolaisten vero ja pääkaupunkiseudulaisten vero, että pannaan ne maksamaan. Totuus on, että täällä olisi pantu maksamaan kaikki suomalaiset kiinteistöomistajat. Ja tästä voi sanoa näin, että tämä ei koske pelkästään maatalouden harjoittajia, eikä oikeastaan pääasiallisesti koske maatalouden harjoittajia, vaan tämä koskee kaikkia kiinteistöjen tai asuntojen omistajia. Tämä on niin kuin asumisen vero käytännössä. Meillähän, niin kuin vähän tuossa viittasinkin, niin on keino myöskin päästä siitä kiinteistöverosta niin kuin irti omalla verosuunnitteluun, mutta tämä olisi ollut niin kuin asumisen verotuksen kiristäminen, ja kyllä me sitten konsultoitiin aika paljon hallitusta ja valtiovarainministeriä, että ette kai te nyt tavallaan, niin kuin asumisen hinta nousee vähän ennen vaaleja, rupeaa kiristämään tätä niin kuin vielä kiinteistöveroa, että tämähän niin kuin asumisen verotuksen kiristäminen, ja uskon siihen, että aika paljon niin varmaan avuksi tuli se, että jos nyt sanoo, että Ukrainan sodasta on paljon pahaa aiheutunut, niin kyllä varmaan nämä hintojen hallitsematon nousu ja inflaatio ja ties mikä, niin tuli tässä ehkä pikkaseksi avuksi, että se asumisen hinnan nousu alkoi tuntua sitten niin kuin poliitikkojen päässä, että saatiin tämä vihdoin torjuttua. Ei tule olemaan viimeinen kerta. Tekeminen jatkuu, työ jatkuu. Tämä on vähän niin kuin ihotautilääkärin hommaa, tämä edunvalvontatyö että se potilas ei parannut, mutta ei se kuollekaan. Et me saatiin torjuttua 3. tai 4. vähän riippuu miten laskee, että siinä oli erilaisia, se oli osa niistä esityksistä oli niin samanlaisia, että on vaikea sanoa, että oliko ne vähän niin kuin ruuvattuja samoja esityksiä, mutta että 3 tai 4 kertaa voi sanoa rehellisesti, että me ollaan torjuttu tämä homma. Kyllä me valmistaudutaan siihen, että me torjutaan tämä myös jatkossa, ja tietysti aina paha, joka toteutuu myöhemmin, on vähemmän paha kuin paha, joka toteutuu nyt tai olisi toteutunut jo 5 vuotta sitten. Et kyllä tämä tämmöistä niin kuin ikään kuin kumijankan työntämistä veden alle on, ja siihen valmistaudutaan, että tähän tämä vielä saadaan niin kuin tavallaan uutena esityksenä, toivottavasti kokonaan uutena esityksenä, että tämä nykyinenkin viimeinen esitys, niin kyllä se niin epäselvä ja sekava esitys tietysti oli sisällöltään, että kehnoa lainsäädäntöä se olisi ollut. Mutta semmoinen sekava ja vaikea lukuinen hallituksen esitys, niin se on myös strategia, että tehdään niin hankala esitys, että voidaan olla varmoja, että yksikään kansanedustaja sitä ei lue. Ja voin sanoa, että MTK:sta tuota esitystä ei lukenut tietystikään kukaan muu kuin minä. Ja voin sanoa, että kyllä minulla oli suurta tuskaa ja myöskin vaikeutta ymmärtää, että miten ne
miten ne kuviot siinä menee. Et kun luodaan sellainen niin vaikea selkoinen, niin se on helpompi todeta, että aika helposti tuolla politiikassa, että ei ole oikeastaan niin kansisivua ei pidemmälle luettu, ja todeta, että joo, jotta päästään asiasta eroon, niin joo, mennään kirjan mukaan, esityksen mukaan. Mutta tässä onnistuttiin torjumaan, ja voi sanoa, että tuo vähän falskia lainsäädännön valmistelua virkamieskoneistolta, että tehdään esityksiä, jotka ovat, siis voi sanoa nyt niin kuin poliitikkojen kunniaksi, että on niin vaikea selkoinen, että veroasiantuntijallekin tuottaa niin suurta vaikeutta ymmärtää. Enkä minä ollut ainut veroasiantuntija, joka näin sanoi, että tämä aivan niin kuin lukukelvoton. Tuottaa suurta vaikeutta ammattilaiselle lukea, niin miten poliitikko siihen voisikaan edes perehtyä. Tuo oli vähän minusta niin kuin, toi oli niin kuin falski tyyli ehkä lainvalmistelusta virkamieheltä tuollainen antaa. Onnistuttiin torjumaan. Torjumisella säästettiin erittäin suuri summa suomalaisen kiinteistöomistajien kiinteistöverorahaa. Sitten lyhyesti, niin tilatukioikeudet ovat hieno keksintö, jotka keksivät maatalouspoliitikot, jonka jälkeen ihmeteltiin, että mitäs nämä tilatukioikeudet on. Aikaisemmin oli tuki saatu pellosta, peltoa viljelemällä tiettyjen sääntöjen mukaan, ja sitten tuli tämmöiset tukioikeudet, jonka perusteella se tuki saatiin viljelemällä tukioikeus hallinnassa viljelemällä peltoa tiettyjä sääntöjä mukaan, ja taisi siinä olla joku ratio, minkä takia tällainen lanseerattiin. Silloin se närästi, kun ne lanseerattiin, aiheutui paljon sekavuutta, mutta mitä siitä syntyi? Siitä syntyi mahdollisuus vähentää pellon ja tukioikeuden hankintahintaa, tai lähinnä aikaisemmin pellon osana ollut tukioikeus, kun se eriytettiin erilliseksi, niin verohallinto ohjeisti, että tällainen erillinen tukioikeus on vähennyskelpoinen tai poistokelpoinen. Vähennyskelpoiseksi se vissiin sen vetäisi. Ja mun täytyy sanoa, että en puuttunut millään tavalla tähän linjaukseen. Suomalaisessa verojärjestelmässähän lähtökohta on se, että poistaa saa omaisuutta, joka kuluu. Ja tavallaan omaisuus, joka on tämmöistä kulumatonta käyttöomaisuutta, vaikka maataloudessa ei sellaista termiä käytetä, MVL ei sitä terminä tunne, mutta ajatus on se, että kulumaton omaisuus on myöskin vähennyskelpoinen, mutta verohallinto toteutti tämän ja mehän osasimme sitä hyvin käyttää, ja tämä oli tietysti suoraan sanoen se, mitä Pohjois-Pohjanmaalla minulta taidettiin ensimmäisessä verotilaisuudessa vaatia, aika vakava henkisessä puheenvuorossa, että pellon hankintameno pitää tehdä vähennyskelpoiseksi, jota minä en kylläkään luvannut toteuttaa, koska se on meidän perusverotuksen verojärjestelmämme periaatteita vastaan, niin kyllä tässä tukioikeuden myötä niin osa siitä pellon hinnasta muodostui vähennyskelpoiseksi. Ja sit me osattiin sitä kyllä aika hyvin käyttää eri puolilla, eli se oli sitten vähennyskelpoista. No nyt sitten on todettu, että 15.6. päättyneessä tukihaussa on viimeinen kerta, kun nämä tukioikeudet on käytössä, eli sen jälkeen niin kuin tukioikeuksien tavallaan juhlat tukioikeuksilla on ohitse. Tilatukioikeuksilla ei enää 15.6.22 jälkeen ole arvoa muissa luovutuksissa kuin koko maatilan luovutuksissa, ja tukioikeuksilla voidaan verotuksessa kohdistaa hankintamenoa koko maatilan luovutuksessakin vain, jos maatilan ja siihen kuuluvien tukioikeuksien omistus- ja hallinto-oikeus siirtyy viimeistään 31.8.22, ja maatalousmaasta erillisinä 15.6.22 jälkeen luovutettuja tukioikeuksia ei saa arvostaa tai vähentää tuloverotuksessa. Mutta tukioikeuden hankintamenot tai sen vähentämättä oleva osa on vähennettävä siis kokonaan keväällä 2023 annettavassa 22 vuoden veroilmoituksessa, että jos teillä näitä nyt on, niin vähentäkää ne pois tässä verotuksessa, mistä nyt on kysymys. Ja
Minulta on myöskin kysytty sitä, että jos on tämmöisiä aiempina vuosina syntynyt tavallaan niin kuin tukioikeuksia, niin mitäs niillä tehdään, niin periaatteessa kai ne pitäisi takautuvasti oikaista niiden vuoden verotukset, mutta kyllä mä olen sitten sanonut, että jos sen vaatimuksen tekee 22 verotuksessa ja varmuudeksi varmaan myöskin siellä, jos on valitus- tai oikaisuaikaa vielä vireillä, niin niiden oikeiden vuosien verotuksessa, niin kai sen sitten niinkin sitten saa tehdä. Mutta jos teillä tämmöisiä on, niin tehkää ne vähennykset, koska tämä tukioikeusmahdollisuus, niin tämä tulee olemaan nyt sitten niin kuin kohtapuolin historiaa, ja se oli hyvä mahdollisuus. En ole ihan varma, ymmärränkö, minkä, tai en suorastaan ymmärrä, miksi ne silloin aikaisin lanseerattiin, ja nyt mun täytyy sanoa, että siinä vissi Englannin kuningattaren maat jotenkin liittyy siihenkin problematiikkaan, mutta voisi sanoa, että en ole varma, oliko sillä mitään todellista suurempaa merkitystä. Ja nyt voin todeta samaa, että en ole ihan varma, että onko tämä tarpeellinen muutos. Tuntuu, että meillä on koko ajan maatalouspolitiikassa ja EU-maatalouspolitiikassa joku muutos käynnissä. Että onko tämä jatkuva muutos tarpeen vai onko se vain tapa pitää maanviljelijät vähän niin kuin aisoissa, että koko ajan me saadaan pelätä, että mikä muutos sieltä on tulossa. Joo. Sähköveropalautukseen emme sen enempää. Nämä on enemmän kuin maanviljelijäasioita, niin nämä on tämmöisiä niin kuin kotitalousvähennyksiä. Kyllä mun täytyy sanoa, että musta nämä sähköpalautukset ja sähkökompensoinnit, niin ne on täyttä vaalijuttua, jotka osuu sitten kummallisiin suuntiin. Mutta sen mä sanon, että jos te saatte näitä sähkökompensaatiota tai sähköhinnan kompensaatiota, niin vetäkää matalalla profiililla, tietysti rehellisesti, mutta älkää problematikoiko sitä liikaa sen takia, että teidän kannaltanne on hyvin tärkeää, että sitä mahdollisuutta ei keikuteta, että maatalouden harjoittajalla on yksi mittari, että on yksi liittymä, että jos tästä tehdään meille tästä kertaluontoisesta mahdollisesta pienestä kompensaatiosta, jos joku pääsee hyödyntämään sitä, niin onnittelen. Jos ei, niin harmittavaista, mutta älkää problematisoiko sitä liikaa tai tehkää siitä liian isoa kysymystä, koska se saattaa poistaa sen mahdollisuuden, että meillä jatkossa olisi käytössä vain yksi mittari, yksi liittymä. Että tässä on niin kuin isommasta asiasta minusta kysymys kuin pelkästään niin kuin tästä yhdenkertaisesta niin kompensaatiosta, jos me joudumme siihen tilanteeseen, että me joudutaan hankkimaan erillinen liittymä sähkölle maatalouteen ja erillinen liittymä yksityistalouteen, niin mä luulen, että me ollaan aikamoinen menettäjä siinä. Pelkästään sähköyhtiöiden ja verkkoyhtiöiden kanssa niin neuvottelu jostain liittymän hinnasta niin on niin tavallaan mahdoton operaatio, että siitä jäämme tappiolle sekä siitä, että meille tulee hyvin selkeä seuranta, että mikä osa sähköstä käytetään siinä maataloudessa ja mikä käytetään yksityistaloudessa. Tällä hetkellä voin sanoa, että perushallinnon yhtenäistämisohje on oikein inhimillinen maatalouden harjoittajan kannalta tässäkin suhteessa. Mä en mene näihin loppukalvoihin tässä sen enempää. Siellä on muutamat mielenkiintoiset korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisut, joista teillä voi olla hyötyä, mutta ne voi itsekin sisälukea. Ja sitten siellä on yksi erittäin mielenkiintoinen keskusverolautakunnan tapaus, jossa itse olen ollut osallisena ratkaisemassa, olen keskusverolautakunnan jäsen. Mutta se ei ole lainvoimainen, että siitä on valitettu korkeimpaan hallinto-oikeuteen, mutta se voi olla kotieläintalouden kannalta, tai se on kotieläintalouden kannalta, ja kotieläintaloudellisen taloutta harjoittavan osakeyhtiön kannalta erittäin merkittävä tapaus, että sitä kannattaa seurata. Mut muuten mä laitan tässä puolipisteen, ja nämä diat varmaan liitot laittavat myöskin omalle jäsensivulle, että sieltä niitä voi katsella, ja
ja minä totean, että melkein aikataulussa pysyen, niin pistän puolipisteen tähän. Jos on jotain kysymyksiä tullut, niin niitä voidaan käsitellä, mutta muussa tapauksessa Hannu varmaan valmistautuu omaan puheenvuoroonsa.